Mun pelaaminen alkoi aikoinaan Commodore 64 kautta. Ja silloinhan mä ihan hurahdin siihen hommaan, että en muuta tehnyt kun pelasin pelejä koko ajan vaan. Jossain vaiheessa kuusnepa-peleihin rupesi ilmestyä tällaisia alkuun, ennen kuin se peli käynnistyi, niin tällainen demonstraatio kautta intro, siis tällainen musiikkia ja grafiikkaa yhdistävä tämmöinen pieni parin minuutin pläjäys, missä tämä pelin levittänyt piraatti mainosti itseään ja omaa piraattiryhmäänsä. Jossain kohdassa semmoinen pieni teksti, mitä niissä alussa liikkuu, niin rupesi muuttumaan isommaksi ja se rupesi tulla erilaisia kuvioita ja muotoja, miten ne seuraili siinä ruudulla ja kaikennäköisiä hienoja muita graafisia efektejä ja hienoa musiikkia ja muuta. Ja se vaan rupesi kiehtomaan, että mistä näitä tulee, kuka näitä tekee ja mikä juttu se on. Ja se jossain vaiheessa niin kun näiden tekeminen erkani niin kun omaksi alakulttuurikseen kokonaan. Ne ei enää liittynyt pelien kräkkäämiseen ja pelin laittomaan jakeluun, vaan ne oli niin kuin oma tämmöinen demojen tekoharrastus. Siihen aikaan ei ollut internettiä vielä, niin oli tällaisia BBS:iä, minne piti puhelimella soittaa tietokoneesta suoraan. Ja silloin mä törmäsin ekan kerran Future Crew-nimiseen demontekoporukkaan. Ja suureksi ihmetyksekseni huomasin, että ne on Suomesta ja Turusta vielä. Future Crewlla oli huikea hyvä talentti, niin kuin älyttömän lahjakas porukka kavereita, jotka teki sellaisia juttuja, jotka siihen aikaan niin kuin säväytti ja perustajat teki oikeasti työtä sen eteen, että saatiin jaeltua niitä demoja sitten BBS:iin ja muuta ja niin kuin tiedotettiin niistä, että nyt on tulossa. Otin yhteyttä sitten tähän Future Crew-ryhmään heidän BBS:n kautta ja ilmoitin, että te olette niin kuin maailman parhaita tyyppejä ja täällä on teidän suurin fani. Sitten joku päivä mä vaan niin kuin kysyin heiltä, että olisiko teillä niin kuin käyttöä tällaiselle kaverille, joka tulisi niin kuin vähän sähläämään tai organisoimaan asioita. Sitten Sami Tammilehto, joka Future Crewn aikoinaan perusti, niin sanoi, että no mikäpä siinä, että ole hyvä vaan. Yli 2000 nuorta tietokoneharrastajaa puolestaan kilpailee Helsingissä tietokoneohjelmien tekemisessä. Helsingin jäähallissa yötä päivää sunnuntaihin asti jatkuva tapahtuma on lajissaan maailman suurin. Helsingin jäähalli on tämän viikonlopun kuin jokin tulevaisuuden avaruusvalvontakeskus. 2500 nuorta poikaa on kävellyt sisään oma mikro- ja makupussi kainalossa, käynyt taloksi ja aloittanut maailmanpuolustuksen. Mikroniilojen tarkkaa lukua ei tiedä kukaan. Ilmoittautumistiskiä ei ole, tieto tapahtumasta on kulkenut maailmalle sähköisiä tietoverkkoja pitkin. Jäähallissa kilpaillaan vakavissaan parhaista demoista. Nämä demot eivät ole mitään animaatioelokuvia, vaan tietokoneohjelmia, jotka reaaliajassa tuottavat kuvaa ja ääntä. Firmat soittelee meille jatkuvasti, lähettelee faksoja ja kyselee, että me voitaisiin tehdä sitä sun tätä. Ja yleensä voidaan vastata, että kyllä me voitaisiin se tehdä, mutta meillä ei ole aikaa. Että tämä on niin kuin muuttunut harrastuksen kautta myös työksi. Sitten me löydettiin vähän lisää jäseniä ryhmään ja oikeastaan sen kautta siitä tuli se porukka sitten, joka loppujen lopuksi teki nämä Future Crewn maineikkaimmat tuotokset, eli Unreal Demo, ja sitten vähän myöhemmin tuli Second Reality. Kun Second Reality tuli, niin se oli hurjan iso tapahtuma demoskenessä. Kaikki harrasti, teki makeita juttuja ja se oli ensimmäistä kertaa joku näytti, että PC:llä pystytään tekemään hienoa, siihen aikaan huikean hienoa graafista ilmaisua. Kaikilla on ollut aina se kunnianhimo tosi tapissa. Et sitä kun ruokkii oikealla tavalla, sen tiimi sai tekemään ihan mahdottomia juttuja. Varsinkin kun hän näytti jengille, että hei, täällä on tämmöinen demo, joka joku muu ryhmä on tehnyt, se tämmöinen efekti, saadaan me tehtyä paremmin. Heti kun tolleen niin kun esitteli asian, niin se oli niin ilman muuta, totta kai paljon parempi saadaan tehty. Ja tiedätkö, kun lisätään siihen tää ja tää, sit saadaan vielä makempi. Koko toi demoskene, Future Crew mukaan lukien, niin sehän oli ja on edelleenkin porukoita täysin intohimoisia alan harrastajia, joilla on polttava drive tehdä niin hienoja audiovisuaalisia presentaatioita kuin vaan ikinä pystyy tietokoneesta ottaa tehoja irti.
Mulla on himassa semmonen näin iso laatikko täynnä, piripintaan on korkea, kirjeitä ja fakseja faneilta, mitkä on kaikki säästänyt. Joka ainoa on säästetty. Ja niitä tuli siis tuhansia. Tässä on vain yksi esimerkki, ne oli suuri osa tämmöistä tasoa. Ja näitä siis tuli ihan ihmemaista, Israelista Paraguayhin ja tietysti joka ainoasta USA-osavaltiosta. Ja meillähän oli BBS-aikaan näitä jakelu BBS, mistä jaeltiin meidän demoja virallisia sellaisia, tavalla pidettiin listaa niistäkin. Niin lähes joka osavaltiossa oli vähintään yksi, isossa osavaltiossa oli useampia, jotka oli official FC distribution pointteja. Tietokonepeleistä on kehkeytynyt uusi suomalainen vientituote. Ensimmäiset suomalaisten suunnittelemat pelit saatiin kansainväliseen levitykseen viime vuonna. Pelien suunnittelu työllistää vasta muutamia kymmeniä ihmisiä, mutta ala on voimakkaassa kasvussa. Super Stardust on yksi niistä suomalaisista tietokonepeleistä, jotka ovat päässeet kansainväliseen myyntiin. Peli on saanut ulkomaisissa tietokonelehdissä hyvät arvostelut, mutta mitään suurta myyntimenestystä siitä ei ole tullut. Tähän mennessä peliä on myyty 30 000 kappaletta. Myyntimenestykseen tarvitaan monenlaisia tekijöitä, aina markkinoinnista, ajoituksesta. Sattuuko just olemaan samantyyppisiä isoja pelejä markkinoilla ja muuta. Se on hyvin monesta komponentista kiinni ja vaikka tuotekin olisi hyvä, niin ei välttämättä aina kaikki natsaa kohdalle. No kun aloitettiin, niin tietenkin intoa oli tosi paljon, ei niin paljon tietoa. Paljon asioita tehtiin turhaa, paljon opeteltiin tekemisen ohella. Eli kyllähän se voi kuvitella, että kun ihmiset perustaa ensimmäisiä yrityksiä ja tehdään uusia asioita, niin siinä on paljon erilaisia haasteita edessä. Se oli aika kokonaisvaltaista ainakin jonkun aikaa, hyvin, hyvin monelle ihmiselle. Mun intohimo pelata pelejä alkoi tosiaan hyvin nuoressa iässä jo, että jos siitä 5-vuotiaasta, kun sai ensimmäisen elektroniikkapelin käteen, niin hyppää nyt tommosen reilu 10-11 vuotta eteenpäin, kun mä täytin 16. Silloin mä pääsin pelialalle sisään, mutta se oli vielä kyllä lapsenkengissä tietysti siinä vaiheessa. Siellä oikeastaan elettiin sitten siellä toimistolla. Et ei se ollut vaan sitä, että tullaan aamulta, jaha, kello on 10 aamulla, mennään töihin ja lähdetään illaksi kotiin. Silloin kun mä siirryin Helsinkiin tekemään pelejä, niin se oli aika semmoinen tavallaan unelma elämää sillä tavalla, että mulla oli kaveripiiri, josta kaikki oli mukana tässä jutussa. Me ei kukaan meistä saanut mitään palkkaa. Mä tosiaan alkuun nukuin toimiston lattialla ja mulla oli makupussi mukana. Ja tällä, että se oli niin kuin, voisi sanoa, että joku nuori lähtee leirille, niin mulla oli vähän semmoinen samanlainen fiilis. Varmaan silloin tuli opittua aika paljon niin kuin monesta jutusta. Yksikin kaveri oli kuuluisa siitä, kun hän oli päättänyt nukkua siivouskomerossa. Korkealla jossain 2 metrin korkeudessa semmoinen komero, mihin hän aina kömpi sitten, kun väsytti, niin muutaman tunnin unille. Ja oli kyllä shokki siivoojalle, kun tuli käymään, että avasi niitä kaapiovia, niin yhden kun avasi, niin sieltä roikahtaa käsi ulos tällä lailla. Siellä oli vaan pelidevaa ja pelintekijä. Ei siinä ollut mitään ihmeellistä. Ei ollut mitään takuita siitä, että ikinä tulisi rahaa. Sitä teki vaan siitä intohimosta ja siitä ilosta tavallaan, että pääsee olemaan mukana pelin tekemisessä. Missään vaiheessa ei kyllä tuntunut siltä, että nyt tästä voisi tulla jotain, vaan koko ajan se enemmän ja enemmän alkoi tuntumaan siltä, että tästä ei kyllä tule yhtään mitään. Me saatiin valmiiksi Stardustin Atari ST-versio ja se sitten julkaisi ja katosi rahoineen. Ja me ei sitten saatu sit penniäkään. Ja siinä vaiheessa mä päätin, että mä tavallaan hanskat naulaan ja ei musta tulekaan pelintekijä. Mä lähden ja opiskelen itselleni ammatin.
Asuttiin West Endissä. Mulla oli sellainen iso huone, missä mä sain sitten harrastaa ja tehdä mitä halusin. Ja monesti siellä oli sitten erilaisia tietokoneita ja kavereita ja oli Futurekryn tyyppejä käymässä. Ja tulin siihen tulokseen, että varmaan olisi fiksua perustaa pelitalo. Muistan vielä sen, että mä olin pari kuukautta sitten kotona, jos jotain kesälomaa viettämässä ja sitten toi Samuli Syvähuoko soitti, että hän on perustamassa pelifirmaa. Samuli oli erittäin hyvä puhumaan ja suostuttelemaan ja muutamien puhelinsoittajien jälkeen mä huomasin olevani matkalla Espooseen sitten tapaamaan muita uusia tiimiläisiä, jotka se oli myös saanut houkuteltua kasaan. Kauhean hauskaahan se oli. Me oltiin kaikki parikymppisiä opiskelijoita ja drive päästä tekemään juttuja oli ihan hurja ja intohimo siihen hommaan, niin kyllä se oli kanssa tosi makea. Remedy Entertainment perustettiin silloin mun ja 4 muun kaverin toimesta. Ja ensimmäinen toimisto oli se West Endin kellari. Tää on se huone, missä suurin osa actionista tapahtui. Tässä huoneessa tehtiin muun muassa Death Rally. Hipsitään täältä. Hips hips. Siellä. Se on nyt näköjään varastona tällä hetkellä, mutta sinne saatiin hieno ääniristetty musiikin ja ääniefektien tekotila aikaiseksi. Siellä oli myös talon tällainen ulostesammio ja välillä se vuoti ja välillä se purskahteli sieltä iloisesti pirskahdellen tuoden mukavaa pientä lisää tähän hajumaailmaan, mikä muutenkin täällä kellarissa oli jo varsin tukeva. Se homma oikeastaan pyöri suomalaisten demogruppien ympärillä. Eli siellä West Endin kellarissa kävi niin kuin viikoittain kääntymässä erilaiset demogroupit Suomesta esittelemässä omia pienimuotoisia peliprojekteja, mitä he oli kyhännyt kavereiden kanssa. Remedyllähän ei ollut mitään rahoitusta silloin alussa. Eli me ei voitu niin kuin maksaa kenellekään mitään siitä. Että se oli vain sellaista niin kuin harrastustoimintaa, joka oli vähän niin kuin pidemmälle vietyä. Palkka, mitä maksettiin, niin oli aina prosenttiosuuksia sen pelin tulevasta tuotosta, mikä ehkä jälkikäteen ajatellen ei ole kovin fiksua, mutta joka tapauksessa niin Remedyllä oli ihan hyvä fiilis. Samulla oli hirveän hands on siihen, niin kuin, että kaikilla on kivaa ja kaikki tietää, missä mennään. 3D Realms tai siihen aikaan Apogee kiinnostui ensimmäisestä pelistä, jos mä olin mukana tekemässä Death Rally ja demon pohjalta ne ilmoitti, että he on kiinnostunut julkaisemaan sen ja voi lähteä rahoittamaan sitä ja sitten lähtiin tekemään. Mä muistan hyvin, kun sinne kellariin tuli käymään 2 kaveria ja esitteli tällaista pientä teknologiademoa. Ja innostuttiin siitä niin paljon, että pikkuhiljaa se kyseinen projekti sitten muuttui Remedyn ensimmäiseksi vakavasti otettavaksi peliprojektiksi, Death Rallyksi. Ja se lähetettiin sitten 10 julkaisijalle korpulla, siis semmoisella vanhalla disketillä. Katsottiin jostain pelipakettien kansista, että mikä on tämän pelifirman osoite. Tuli jopa vastauksia ja saatiin sitten loppujen lopuksi neuvoteltua sopimus, jossa ihan niin kuin tuntuvat summat rahaa liikkuu. Mutta siinä vaiheessa, kun mä menin näyttää mun faijalle, tässä on nyt pelijulkaisusopimus. Tossa lukee paljon ne maksaa meidän rahaa, että me saadaan se peli tehtyä. Ja faijallahan meinasi niinku leuka irrota, että mitä helvettiä jätkät, että siis onko tää niinku ihan oikeeta bisnestä? Se oli niinku aivan ällikällä lyötyä. Ettehän te pelkästään pelaa pelejä, sieltä ilmeisesti myöskin teette jotain tuottavaa. Ja siitä se niinku lähti sitten liikkeelle. Se muuttui niin kuin ihan vakavasti otettavaksi liiketoiminnaksi. Lopulta kun pääsi niin kuin Suomessakin kauppaan katsomaan ja siellä oli oma peli Anttila hyllyllä ja sitten nyt tästä eteenpäin kaikki, nyt ollaan voiton puolella, että tästä eteenpäin kaikki on plussa. Se oli upeata aikaa. Se oli niin kuin yhden unelman toteutuma ihan puhtaasti, kun ekaa kertaa näkee oman pelinsä hyllyllä. Suomalaiset demoskenen kovimmat starat lähtee pelimaailmaan, niin pannaan koko pelimaailma uusiksi. Et ehkä Death Rallylle ei vielä päässyt siihen, mutta Max Payneillä sitten viimeistään.
It's a Halloween night. Now look here, Ben. This is a historical moment. I will now attempt to activate my latest invention, the wormhole spawner. Ben, I'm so thrilled about all this. There's no telling what will happen when I pull this switch here. What's this thing supposed to do anyway? I have no idea. Pelit on aika monimutkaisia teoksia. Siinä yhdistyy korkeatasoinen ohjelmointi, taide, erilainen peligrafiikka, musiikki, audiosuunnittelu. Ja tämän lisäksi on vielä se, mikä tekee pelistä pelin, eli se pelillisyyden suunnittelu. Eli kyseessä on aika monimutkainen kokonaisuus ja sen takia joskus saattaa tämän kokonaisuuden kokoon kasaaminen kestää hyvinkin pitkään. Eli se vaan johtuu siitä, että nämä on todella monimutkaisia tuotteita, jotakin pelejä tehdään vuosikausia. Ja jossa tiimissä on parhaimmillaan tuolla isossa maailmassa jopa satoja ihmisiä töissä. Eli puhutaan aivan jättiläismäisistä projekteista. Me ollaan täällä Housimarkkuilla pidetty sellaisia pelitestaussessioita. Niin kun katsoo vierestä sitä touhua, niin se niin kuin kokee ihan niin kuin olisi itse melkein pelaamassa. Ihan niin kuin kokisi se itse ekaa kertaa. Tulee semmoinen fiilis ainakin mulle, että se on niin kuin mun mielestä ihan mahtavaa, että jos näkee, että ne nauttii jostain tai on fiiliksissä, tempautuu sen toiminnan mukaan, niin itsekin niin kuin tempautuu, että ei vitsi, tää toimii, ne tykkää siitä. Just niin kuin mä toivoin, että mä tykkäisin ja ne tykkäisi, kaikki tykkää, jes se toimii, se on hyvä. Että niin, se on ollut mulle ainakin tosi antoisaa. Kokea niin kuin oma peli tavallaan jonkun muun kautta sillä tavalla. Uutena, niin kuin uusin silmin. Suomalainen pelibisnes on vilkastunut viime aikoina. Suomalaisia pelejä markkinoidaan ulkomaillekin. Ja parhaiten tähän mennessä on menestynyt Remedy Entertainment. Tervetuloa Tilttiin Petri Järvilehto ja Samuli Syvähuoko. Mitä projekteja teillä on nyt sitten työn alla? Tällä hetkellä meillä on käytännössä yksi massiivinen peliprojekti nimeltään Max Payne. Siis milloin Remedyn seuraava peli julkaistaan Max markkinoille? Payne tulee arvioiden mukaan tällä hetkellä 9/8 loppuvuodesta kauppoihin. Eli se on hyvin pitkä projekti kyllä. Se on tällä hetkellä sitä on tehty jo 12 kuukautta. Pelibisnes on iso bisnes esimerkiksi Jenkeissä. Siellä tällaisten menestyksekkäiden pelien tekijät voi ruveta keräilemään vaikka Ferrareita. Milloin tulee teidän tehtaan pihaa kasa Ferrareita? Pelibisneksellä tulee kyllä Suomessakin ihan mukavasti toimeen. Ja tietysti jossainhan tämä aina takaraivossa ajatus siitä, että tehdään seuraavaksi joku superhitti ja sitten aletaan miettimään rojalteja siinä vaiheessa. Sitä varten loppujen lopuksi tehdään, että saisi maineeseen menestykseen jossain vaiheessa. Niinpä. Max Paynea kun tehtiin, niin siinä haluttiin niin kuin mennä sieltä, mistä aita on korkein. Me mentiin käytännössä koko projekti läpi sillä että me mentiin aina niin kuin yhdelle tasolle. Ja sitten kun päästiin sinne, niin sitten pysähdyttiin ja katsottiin, että tuleeko tässä nyt tarpeeksi hyvä. Sitten todettiin, että ei riitä. Että ei. Nyt me voitaisiin tehdä tämä peli loppuun, mutta sitten ei tule semmoinen kuin me halutaan. Sitten me nostettiin rimaa ihan älyttömän paljon korkeammalle ja mentiin ihan täysillä sinne. Ja sen jälkeen sitten taas pysähdyttiin ja katsottiin, että onko tämä tarpeeksi hyvä. Ja ei riitä. Muun muassa lähetettiin kehitystiimistä osa New Yorkiin. Koska peli tapahtui New Yorkissa, niin piti kuvata New Yorkia sinne sitten peliin ihan suoraan. Oli jopa 2 henkivartijaa näillä meidän kavereilla mukana. Entisiä poliiseja, aseet mukana siellä meni ja esitteli New Yorkin puolirikollisia alueita. Parin kertaa kuulemma joutuvat ottaa aseet esiinkin. Piti saada uskottavan näköistä grafiikkaa aikaiseksi peliin, että se ei näytä Tapilan ostarilta. Että sehän on aika rikkoisi sen mielikuvan aika totaalisesti siitä, että ollaan New Yorkissa. Ja me oltiin ihan niin kuin kaveriporukalla niin otettu tämmöisiä poseerauskuvia. Poseerattiin joku miekka kädessä tai jotain muuta tällaista. Ja Pete oli tietokoneella vähän käsitellyt niitä ja toin näitä kuvia, että katsoin, että me voitaisiin tehdä jotain tämän tyyppistä. Ja se oli oikeastaan sit myöskin se aasinsilta ja tarina, että miten mä päädyin Max Paynein kasvoiksi. Kun mä satuin olemaan poseeraamaan niissä kuvissa, niin se oli silleen, että no et sä oot sit se, toi Max Payne. Käsikirjoittajana tietysti oli kova kunnianhimo toimintapeleissä niin kuin siihen
päivään asti, kun toimintapeliä oltiin tekemässä, niin ei oikeastaan tarinapuolta kauheasti peleissä ollut. Halusin siihen vähän niin kuin toisenlaisen näkökannan ja nimenomaan silleen, että mietitään ihan alusta asti, rakennetaan hieno päähenkilö ja kunnon motiivit ja tarina siihen ympärille, mikä oli vähän uutta toimintapeleissä. Bugbear on ollut maisemissa vuodesta 2000 lähtien, eli meillä on 11 vuotta takana. Tänä aikana ollaan tehty 7 peliä, joista kaikki on sattunut olemaan autopelejä. Tämä voi ehkä sanoa, että tämä ei ole silkkaa sattumaa, eli silloin aikanaan ensimmäinen peli oli Rally Trophy, joka oli tämmöinen rallisimulaatio. Ja se oli aikamoinen sukseen niinä päivinä 10 vuotta sitten ja tavallaan niin kuin ehkä vähän ajauduttiin sille polulle, tehtiin autopelejä. Flatout oli tavallaan hyvin niin kuin aito tuote, eli se oli semmoinen hyvin selkeä, se oli romuralli, se oli jokamiesluokkaa, se oli tavallaan niin kuin semmoinen käsite, joka on hyvin helppo ymmärtää ja se on myöskin helppo ymmärtää, minkä takia se on hauska. Et siinä ei tavallaan niin kuin liikaa tarvitse kiinnittää huomioon sellaisiin teknisiin asioihin, sä vaan ajat sitä romurallia, tuhot ympäristöä, tuhot muita autoja ja pidät hauskaa. Pääsin Intistä pois kesällä 2000. Mulla ja tietyillä muilla henkilöillä oli ollut vähän näkemyseroja siitä, että mihin suuntaan niin kuin firman toimintaa kannattaisi kehittää. Nämä on sellainen niin ikuisuuskysymys aina, että pitäisikö tehdä tollaista vai pitäisikö tehdä tällaista, pitäisikö enemmän riskiä vai vähemmän riskiä. Ja se oli se mun poissaolo sieltä toimistolta sen puolen vuoden ajan. Niin kuin antanut kaikille aikaa miettiä, että mitä tässä oikeasti halutaan tehdä, että montako kapteenia yhdellä laivalla oikeasti pystyy olemaan. Sitten kun mä tulin Intistä pois, niin siitä sitten käynnistyi sellainen keskustelu, että olisiko parempi, että jos laivalla olisi vain yksi kapteeni ja se olisi minä. Siis totta kai toi jonkin verran miehitys matkan varren vaihtunut, mutta en mä tiedä, musta toi tietyllä tavalla niin kun osa sitä on ollut ihan se, että porukka nuoria kavereita, jotka lähtee yrittämään, jotka niin kun nyt lähtee perustaa firmaa, niin kyllä siihen tietyllä tavalla jotain juttuja sitten opetellaan kantapään kauttakin. En mä ollut koskaan ajatellut sellaista vaihtoehtoa, että mä jäisin omasta firmastani pois, mutta sellainen kuitenkin tuli sitten siinä kohdassa eteen ja hetken kun asiaa olin miettinyt, niin totesin, että kyllä se varmaan olisi fiksuinta. Mä sanoisin näin, että Samulin vahvuus on se, että se saa kasattua tiimin, jotka kaikki puhaltaa yhteen hiileen ja se saa sen homman potkastua käyntiin. Sitten varmaan voi olla, että siitä eteenpäin tiimi tarvitsee sit jonkun muun johtajan, joka sit osaa pitää ne hommat pyörimässä. Ja se vaatii tiettyä aggressiivisuutta ja tiettyä sellaista niin kuin kovaa luonnetta, että sä pystyt saamaan pelin oikeasti valmiiksi. Samul ei ole ehkä se tyyppi, eli sitten jossain vaiheessa tarvitaan tyyppi, joka sit osaa vetää sen homman maaliin. Järvilehdon Petes tuli sitten siihen sitä projektia vetämään ja Pete toi siihen ehkä sitten elementtejä tuosta hongkongilaisesta toimintaelokuvasta. Tämmöinen kuuluisa ohjaaja siellä kuin John Woo oli esimerkiksi meille kova sana. Huikean hienosti saatiin loppujen lopuksi vedettyä paketti kasaan ja shipattiin tosi hyvä peli ja se sitten tietysti oli myöskin niin kuin aika huikea kaupallinen menestys. Poliisina mafiaan soluttautuva Max Payne käy yksinäistä taisteluaan pahuutta vastaan New Yorkin yössä. Espoolaisfirman 20-henkisen porukan toteuttama pelihanke vei 4 vuotta. Tekijät uskovat pelin erottuvan massasta. Voimakas keskushahmo Max Payne itse, jonka ympärillä tämä kaikki tapahtuu. Max Payne oli tosi iso hitti. Kyllä mä muistan siellä matkan varrella, että puhuttiin varovaisesti jossain mielessä, että jos tämä menee tosi hyvin, niin tämä voi myydä jopa yli 1 miljoonaa kappaletta. En muista tarkkoja lukuja, mutta niin kuin, mitä yli 5 miljoonaa kappaletta kai. Kyllä se mun mielestä niin se oli jotenkin semmoinen hidas herääminen siihen sen jälkeen, että tämä todella oli näin iso juttu.
I just can't bring myself to say it loud. Afraid that what I'll say. Se, että Max Paynein oikeudet myytiin mahdollisti sen, että oli mahdollista pyöritellä erilaisia ideoita ja nimenomaan semmoisia ideoita, joista me itse innostutaan. Ja se on ihan hirveän poikkeuksellista tällä alalla. Ja nimenomaan se on suoraan se, minkä ikään kuin Max Paynein menestys osti. Ja sen, että me myytiin Max Paynein oikeudet eteenpäin. My name is Alan Wake. I'm a writer. I came to Bright Falls with my wife, Alice. I told myself I could rest here, sleep here, and forget about my work. I thought we could be happy here. Matkapuhelinten ja ajanvietepelien tekijät etsivät toisiaan kiivaasti ja etulinjassa on Nokia. Yhtiö esittelee helmikuussa kännykän ja pelilaitteen risteytyksen. Kumppanina on pelitalo Sega. Pelien markkinat ovat suuret, mutta niin on myös riskit. Nokia polkaisi tänään Helsingistä käyntiin näyttävän kiertueen syksyllä kauppoihin tulevan pelikännykkänsä markkinoimiseksi. Nämä rekat kiertävät ympäri Eurooppaa näyttämässä kauppiaille, operaattoreille ja tietysti kuluttajille, mitä kännykkäpelaaminen oikein on. Nokiasta myönnetään, että kun uudelle alueelle lähdetään, niin myös riskejä löytyy. Vuoden 2000 kesällä syntyi idea perustaa Fat Hammer. Eli suomeksi läskivasara tai joku vastaava. Älkää kysykö, mistä se nimi tuli. Siinä oli ihan lyhyesti sellainen idea, että silloin me oikeastaan nähtiin, tai minä ja ne, jotka sitten Fat Hammer lähti perustaa, että tämmöiset VAP-SMS-pelit on varmasti niin kuin yksi vaihe, joka tulee piakkoin poistumaan. Ja seuraavassa vaiheessa tulee hienommat puhelimet, joissa pystyy pyörittämään paljon makeampia pelejä. Joten perustetaanpas firma tekemään sekä teknologiaa että pelejä siihen markkinaan, joka on tulossa. No Redluxille varmaan Nokian merkitys oli aika suuri, että se mahdollisti sen, että saatiin tehdä sitä ensimmäistä isompaa peliä ja ei tingitty mistään, vaan tehtiin se ihan viimeisen päälle. Ja nykystandardeillakin mitattuna se peli, mikä me silloin tehtiin, mitä pystyi online pelaamaan 8 ihmistä kenen kanssa vaan, olisi aika iso haaste ja maksaisi todella paljon, jos se nykyään joku tekisi. Me meni ensimmäiset vuosi 2 ja me rakennettiin oma tällainen pelimoottori, joka on suunniteltu nimenomaan kännykkäpelien tekemistä helpottamaan. Nimeltä X4G. Ja se oli jopa niin hieno, että siinä vaiheessa kun Nokia rupesi N-Gage-projektiaan tuomaan esille, niin he otti meihin yhteyttä ja tuli keskustelemaan meidän kanssa siitä, että mitä sillä meidän hienolla pelimoottorilla kautta meidän tekemillä peleillä niin voisi tehdä niin kuin N-Gagein yhteydessä. Ja julkistuksen yhteydessä ulos tulleista peleistä osa oli itse asiassa niin kuin tehty tällä meidän X4G-pelimoottorilla. Se mobiilihuuma silloin 2000-luvun alussa oli tietenkin aika hurjaa. Eka kertaa pelialan historiassa niin tuli riskirahaa ja meno oli sitten osittain sen mukaista. Ja uskottiin kyllä silloin, että kännykkäpelimarkkinat tulee kasvamaan. Mulla ei ikinä loppunut usko kesken. Mä tiesin aina, että pystyn tekemään se maailmanlaajuinen hitti, jos me tarvitaan se oikea tilaisuus. Ja se oli ehkä se niin eteenpäin viemän voima myös siellä, että helposti olisi pystynyt menemään semmoiseen paikkaan duuniin, missä maksetaan 2-3 kertaa enemmän liksaa, mutta se ei niin kiinnostanut mua. Se intohimo siihen niin peleihin ja sen oman unelman tavoitteleminen, niin se oli mulle paljon tärkeämpää kuin nopea raha. Kuulin kaikkia näitä mielenkiintoisia tarinoita, erityisesti Riot-eestä, joka oli silloin pelialan sellainen puheenaihe. 6 young men from Finland are about to get $20 million to start a revolution in mobile entertainment. Siellä 3 kaverit on saanut kymmeniä miljoonia ja ostelee vaan jotain kullattuja poreammeita ja lentelee jonnekin ulkomaille johonkin ponnoluoliin vaan firman rahoilla ja kai ne jotain bisnestäkin jossain sivussa tekivät, en tiedä. Siis tällaisia huhuja liikkuu. Aika uskomattoman kuulosia ja niin kuin heidän omasta dokumentistakin voi nähdä, niin
Ilmeisesti osa näistä huhuista jopa oli totta. Where the fuck did all that money go? Huomattiin ensimmäisten vuosien ja varrella, että markkinat ei kehittynytkään. Teknologia ei kehittynyt, verkot ei kehittynyt, kauppapaikat ei kehittynyt. Kännykät ei kehittynyt niin nopeasti kuluttajamarkkinoilla. Oli paljon semmoisia rakenteellisia ongelmia, miksi näitä oikeasti niitä markkinoita ei syntynyt. Se oli varsin tervetullut ilmiö, että se kupla sitten puhkesi, koska se oli niin kuin täynnä pelkkää tyhjää. Hirveitä lupauksia ja odotuksia, ei mistään. Silloin kun Nokia ekan kerran otti meihin yhteyttä ja näytti N-Gagea niin kuin meille privaatisti, ennen kuin sitä oli julkistettu mihinkään, niin me katsottiin sitä laitetta, hypisteltiin sitä ja listattiin 5 asiaa siitä, mitkä meidän mielestä pitäisi niin kuin ehdottomasti korjata. Muistaakseni vastaus oli tyyliin, että tämän täytyy tulla nyt siitä samasta Series 60 pipelineista, mistä kaikki muutkin puhelimet tulee. Joten sitä ei saa tän enempää pelipuhelimiksi. Tässä se nyt on, että tällä mennään. Kyllä se vähän hirvitti siinä vaiheessa, että täytyy kyllä olla aika hieno markkinointi Nokialla. Ja ihan sairaanmakeet pelit tai jotain todella kummallista, että tämä lähtisi niin kuin lentämään. Sanotaan siinä tuotteessa olisi ollut ihan mieletön potentiaali, jos se olisi tehty oikein. Siitä olisi voinut tulla iPhone. Siis se on ikävä kyllä ne ryssissä, mutta se olisi ollut semmoinen juttu, joka olisi voinut viedä Nokiaa vaikka kuin pitkälle. No varmaan toi näkyvin syy, miksi N-Gage floppas, voi olla se side talking. Että se oli semmoinen varmaan, mikä oli semmoinen näkyvämpi, mikä voi olla, että on vaikuttanut ihmisiin se side talking -ilmiö. Niitä ei olisi tarvittanut mitään muuta kuin mun mielestä kuin se, että olisi kaikkiin puhelimiin sovittu joku semmoinen järkevä kontrollimekanismi. Että sulla on 100 miljoonaa Nokian puhelinta ulkona tuolla, kaikilla niillä pystyy pelaamaan niitä pelejä. Ei niitä olisi tarvittanut tehdä erillistä N-Gagea siihen. Jostain syystä ne päätti tehdä erillisen puhelimen, joka oli ylihinnoiteltu, huonosti suunniteltu ja se ei myynyt. Nokian pääjohtaja tunnusti, että viime syksynä lanseeratun pelipuhelimen N-Gagen myynti on jäänyt odotuksista. Pääsyy siihen, että olemme tavoitteidemme alarajalla on se, että sellaisten pelien puute, jossa kaikki nämä N-Gagen hienot ominaisuudet on hyödynnetty, on tällä hetkellä tosiasia. Sellaiset pelit on tulossa markkinoille vasta ensi kesänä. Nokia omalta osaltaan loi Suomeen satojen miljoonien eurojen panostuksella mobiilipeli niin kuin tällaisen jatkumon. Ei mikään ihme, että Suomesta tulee sitten koko mobiilipelialan niin kuin suurin hitti. Tietokone- ja näihin konsolipeleihin käytetään yhä enemmän rahaa. Kun Suomessa myydään esimerkiksi elokuvalippuja 55 miljoonalla eurolla, niin peleihin käytetään roimasti enemmän, melkein 70 miljoonaa euroa. Pelien tekeminen maksaa sekin miljoonia, mutta niistä vain harvat ovat todella tuottoisia hittejä. Siitä on kokemusta suomalaisillakin pelintekijöillä. Helsinkiläinen pelejä suunnitteleva yhtiö on elänyt mukavasti 3 vuotta lumilautailupelillään. Lumilautapelin tekeminen tuli maksamaan enemmän kuin yksikään suomalainen elokuva. Kaikkiaan pelin tekeminen ja Microsoftin osittain rahoittama markkinointi söivät yhteensä 8 miljoonaa euroa, mutta silti muut ehtivät edelle. Myynti ei ole ainakaan tietojen mukaan lähtenyt sillä lailla liikkeelle kuin ehkä itse odotettiin. Onhan se tietysti pettymys luonnollisesti, että ei ole tilaa niin kuin markkinoilla yhdelle uudelle lumilautapelille, vaan niin kuin ne vuosi sitten julkaistut pelit niin tuntui riittävän. Transworld Snowboardingin jälkeen siinä 2003 oikeastaan 2006 asti oli aika paljon erilaista aikaa ja aika vaikeitakin aikoja. Itse ruvettiin esimerkiksi tekemään PlayStation 2-peliä ja se oli semmoinen todella iso satsaus. Ja oikeastaan lopputulos sillä projektilla oli se, että aika oli liian myöhäistä ja ihmiset julkaisijat hakemaan PlayStation 3, Xbox 360 tuotteita ja me jotenkaan ei oltu siihen niin kuin pysty varautumaan. Yksinkertaisesti kun ostajia ei ollut, niin niitä ei ollut. Tosi paljon asioita, jotka ei niin kuin loksahtanut kohdalleen. Konsolipelejä kun tehdään, niin ne on tämmöisiä aika isoja tuotantoja, ne kestää yleensä vuosia ja siellä on niin kuin kymmeniä tai satoja ihmisiä tekemässä niitä pelejä.
ja budjetit on myös sitä luokkaa, että on niin kuin monen miljoonan budjetteja. Ja sitten mobiilipelit taas, niin niitähän voi tehdä erilaisilla tiimeillä, eli parhaimmillaan sulla voi olla vaikka 1 henkilö tai 2 henkilöä tekemässä sitä peliä. Että ihan muutamalla ihmisellä pystyy tekemään niin kuin muutamassa kuukaudessa pelin. Et se on tietysti paljon pienempi budjetti ja riskittömämpää ja pystyy tekemään niin kuin monta projektia samassa ajassa, mitä PC- tai konsolidevauksessa niin tekee sitten yhden tuotteen. Jos sä ajattelet, että pelin tekemisessä kestäisi 5 vuotta, niin missä maailma on 5 vuoden päästä? Sä joudut nykypäivänä jo pitelee melkoista kristallipalloa siinä, että sä tiedät, mitä 5 vuoden päästä tulee, mikä on platformi, onko se oikeasti mobiili vai tuleeko seuraava konsolisukupolvi. Ja jos se tulee, niin kenen laite tulee olemaan se kovin ja myydäänkö, ostaako ihmiset vielä niitä? Ja siis niin se, että sä lähtisit nyt tekemään 5 vuoden päähän peliä, niin kyllä se on aika haastavaa. Meillä oli alusta asti ideana, että koetaan löytää uusia brändejä. Ja tehtiin aika monta peliä ennen Angry Birdsia, eli 4 vuoden aikana tehtiin yli 50 peliä. Mä menin Fat Hammer-nimiseen kännykkäpelilafkaan, niin siellä mä tapasin sitten tosiaan Samuli Syvähuokon. Me ei oltu paljon hitty aikaisemmin peliuriemme aikana tehdä yhteistyötä. Siinä vaiheessa, kun mä olin muutaman pelin siellä leiponut, niin mä päätin, että okei, että tää oli nyt tässä, tää on nyt nähty, että nyt tekisi kyllä oikeasti mieli tehdä jotain huomattavasti isomman skaalan projektia. Jotain semmoista, niin kuin, joka seisoo kaupan hyllyllä ihan täydellä hinnalla. Samuli olikin yllättäen sitten sitä mieltä, että jos mä lähden sieltä, niin hänkin haluaisi nyt kyllä jotain vaihtelua, että me tunnuttiin olevan samalla sivulla ja me perustettiin Recoil Games-niminen lafka. Tarkoitus oli tehdä maailmanluokan konsolipelejä. Siitä sitten pikkuhiljaa kehkeytyi idea Earth No Moreista. Earth No More oli tarkoitus tosiaan olla semmoinen todella big blockbuster niin kuin pläjäys, eli kunnon Hollywood-toimintaleffojen niin kuin pelivastine. Me saatiin jo silloin 2007 kesällä ensimmäiset kamat pyörin ruudulla. Meillä oli demo valmiina sitten 2009, eli projekti oli siinä kohdassa, voisiko sanoa, ehkä 20% done. Sitten oli vielä se niinku 80% edessä. Siinä varmaan tuli haukattua vähän liian iso pala kakkoa. Että Se, mikä meidän planit siinä kohdassa sitten kuitenkin resetoi, oli talouskriisi, joka sitten tuli ja muutti kaikkien pelijulkaisijoiden näkemystä. Sille ei oikein voinut mitään, että me hakattiin päätä seinään siinä koko 2009 ja esiteltiin peli kyllä kaikille maailman julkaisijoille, mitä löydettiin. Ja se hintalappu ei ollut kauhean pieni. Siinä oli kyllä 8 numeroa siinä budjetissa, mitä oltiin hakemassa. Jos on tarpeeksi intohimoa ja on tarpeeksi innostunut ja rakastunut siihen, mitä tekee, tulee tehtyä pidempää päivää, vaikka siitä ei saisi mitään korvausta sillä lailla, mutta sitä tekee vaan sen takia, että haluaa, että se peli olisi niin hyvä kuin vaan mahdollista. Haluaa tehdä vaan hyvän pelin. Me ei saatu Earth No Moresta koskaan mitään muuta julkisuuteen kuin 2 screenshottia, eli kuvaruutukaappausta. Se tietysti kismitti tiimiä, että tässä ollaan nyt 2,5 vuotta, melkein 3 vuotta sykitty turhaan. Jälkeenpäin se tuntuu aina tyhmältä, että mitä mä nyt taas menin tekemään. Että jos on luova ihminen, niin helposti kyllä tulee tuohon ansaan niin kuin jouduttua. Että joutuu semmoiseen oravan pyörään. Kaikki, jotka oli projektissa mukana jossain roolissa tekemässä sitä itse peliä tai mitä tahansa roolia tekemässä siinä, niin kaikille siitä jäi varmasti sellainen tietynlainen Earth No More -krapula. Se tarve saada aikaiseksi jotain tilalle oli ihan suunnaton. Siinä kohdassa varsinkaan ei ollut vaihtoehtona luovuttaa. Ja siitä lähti sitten pikkuhiljaa kehkeytymään idea
Rosardista. This is Big Daddy 427 requesting permission to land. Big Daddy 427, you're clear to land. Hangar 31R. Caution, traffic with ion turbulence. Welcome back, Sean. Se innostus, mistä se lähti, oli ainoastaan yksi kuva meidän pelidesignerilta Jaakko Isalalta. Me katsottiin sitä kuvaa ja siinä oli nämä vihaiset linnut ja siellä tuli jotain tämmöistä savua ympärillä. Ja sitten se oli ihan erilainen peli itse siinä vaiheessa. Mutta jotenkin me innostuttiin niistä hahmoista ja jotenkin siitä tilannekomikasta, mikä siinä oli. Me nähtiin siinä se kipinä, että ainoastaan yhden kuvan näkemällä mulla tulee se fiilis, että mä haluan pelaa sitä peliä. Tässä vaan jotenkin kaikki loksahti kohdalleen, että se on varmaan nämä hahmot, että ne vetoo kaikenikäisiin ihmisiin. Ja sitten peli on sellainen, että ihmiset tykkää pelaa, että siinä on hyvin saatu tämmöinen niin kuin kasuaalipeli, niin kuin kaikille sopiva peli yhdistetty tämmöiseen vähän hardcorempaan niin kuin tosipelaajille tarjottuun peliin. Simppelin pelin tekeminen on kaikista vaikeinta. Ainakin se on mulle kaikista vaikeinta, että miten sä saat yksinkertaistettua peliä niin, että se pysyy vielä eheänä se peli. Älypuhelimarkkinat oli aika uusi juttu ja me nähtiin, että sinne kannattaa nyt mennä ja tehtiin se peli nimenomaan älypuhelimille. Ja se osui aika hyvään saumaan, koska iPhone oli just tulossa, se oli aika uusi juttu ja se kilpailu ei ollut vielä niin kovaa silloin. Se oli yksi näistä tekijöistä, joka auttoi tätä meidän menestystä. Me tiedettiin, että se avain siihen niin kuin onnistumiseen on se, että me löydetään se oikea peli sieltä. Ja nyt kun meillä on se käsissä, niin me pyritään ottamaan siitä kaikki irti ja tietyllä tavalla se kunnianhimo kasvaa päivä päivältä eteenpäin. Suomen peliteollisuudella menee hyvin. Alan liikevaihto on vuodessa kaksinkertaistunut. Ansio tästä kuuluu pitkälti Angry Birds-pelille. Pelin kehittäjä Rovio hakee nyt uutta kasvua Kiinasta. Näin tuhoisasti lentelivät vihaiset linnut tänään Shanghaissa ministeri Alexander Stubbin kädestä. Se, että Rovio satsaa nimenomaan Kiinaan, ei sinällään ole yllättävää. Markkinat täällä ovat lähestulkoon pohjattomat ja vihaiset linnutkin löytyvät jo aika monen kiinalaisen kännykästä. Mä tiedän, kuinka hauras pelibisnes on ja tämä entertainment-business on. Ja sen kautta niin kyllä mä oon superparanoidi sen suhteen, että mikä se on se meidän seuraava steppi, kun me lähdetään viemään eteenpäin. Jos tässä Lines 2 tulee, niin silloin se on se mäki, se on se liukas mäki, missä lähdet liukastelemaan ja sieltä sä et enää ylös pääse. Tämä on hyvä alku sille, mitä on tulossa. Et mikään ei ikinä riitä, vaan pitää ottaa se seuraava askel. Mikä on se seuraava juttu, mitä me pystytään tarjoamaan sille loppukuluttajalle? Miten me pystytään yllättämään ne? Miten meidän vastuulla on se, että me voidaan tarjota jotain uutta ja hienoa niille. In every calendar cycle, the gods of chaos and balance fight to escape. Iso käännekohta ainakin Housemarqueen historiassa oli nämä uudet mahdollisuudet. Konsoli, pelaaminen myös tuli digitaaliseksi, eli pystyttiin lataamaan pelejä verkosta. Ja tämä oli meille se iso mahdollisuus. Me koettiin, että pystytään tekemään semmoisia vähän pienempiä tuotteita kuin noin isoja, jopa 10 miljoonia maksavia tuotantoja. Tuossa Dead Nationissa, tässä meidän zombipelissä PlayStation 3, niin se lähti vaan siitä yksinkertaisesta ideasta, että haluttiin tehdä zombipeli. Piste. Siinä se oli. Suomen peliskenellä menee varmaan paremmin kuin koskaan. Meillä on tällä hetkellä se tilanne, että meillä on sekä bisnesosaamista, että rahaa, että myöskin edelleenkin sitä peliosaamista. Et mä näkisin, että nyt ollaan eletään sellaista uutta nousukautta ja tässä ollaan vasta alussa siihen potentiaaliin, mihin voidaan päästä. No tällä hetkellä meidän menestynein maailmanlaajuisten Trials HD, se on Xboxin ladattava peli.
Ja yhteensä lisäosien kanssa se on myynyt yli 2 miljoonaa siellä Xboxin latauspalvelussa. Ja sitä pelataan tosi paljon ja ostetaan vieläkin koko ajan, vaikka se on julkaistu yli 2 vuotta sitten. Että se on mennyt tosi hyvin ja siinä on just se, että siinä on keskitty itse siihen pelaamiseen. Sinä pelaajana kontrolloit hahmoa. Ei mitään turhaa välitarinaa tai muuta. Siinä on vaan siinä on moottoripyörä ja kuski ja mahdottomat tilanteet ja pelaaja. Ridge Racer Rampaudunen tekeminen on tosi mielenkiintoista silloin, koska me ollaan saatu tehdä töitä japanilaisten kanssa. Meillehän oli tosi tärkeää tavallaan silloin, kun lähdettiin Ridge Raceria tekemään, että me saadaan tehdä tästä pelistä meidän näköinen. Me ollaan kanssa tehty paljon niin kuin länsimaisten julkaisijoiden kanssa hommia. Niin se perinteinen kuvio ehkä länsimaisten julkaisijoiden kanssa on se, että lähdetään hyvin niin kuin markkinalähtöisesti, analysoidaan hyvin tarkkaan, että mitä se markkina haluaa, minkälaisen pelin se haluaa. Kun taas japanilaisten kanssa oikeastaan keskitytään siihen, että mikä on hauskaa. Suomihan on tällä hetkellä tietysti monestakin syystä oikein niin kuin hyvin seurattu pelikehitysmaa. Eli täällä on tullut paljon mielenkiintoisia juttuja. On isoja pelejä Remedyn johdolla. On tietysti pioneeria vaikkapa virtuaalimaailmoissa. On tietenkin menestyksekkäimpiä ja menestynein mobiilipeli ja niin edelleen. Täällä on aika laaja skaala erilaisia juttuja. Eli kyllä Suomi nyt on establisoinut paikkansa tässä pelimaailman kartalla. Ja kyllä suomalaisia pelikehittäjiä seurataan aivan eri lailla kuin vaikka 10 vuotta sitten. We are now heading towards 500 million. Let's give ourselves, all of us, a very big hand and a toast. Mä en olisi kyllä ikinä uskonut, että päästään tämmöisiin niin 500 miljardin latauslukuihin. Että nämä on ollut jo niin käsittämättöminä luvut tosi pitkään, että se on niin vaikea hahmottaa, että missä mennään. Että jo niin miljoona latausta on jo tosi paljon. Sitten kun mentiin 100 miljoonaa, niin se oli tuntui aika omituiselta. Ja nyt tämä luvut rupeaa olemaan semmosia, että eihän näistä se on vaikea hahmottaa, että mikä tämä koko juttu on. En mä usko, että ihmiset ajattelee, että me ollaan liian helpolla päästy ja pystyt nostamaan tämä Angry Birds tämmöiseen menestykseen, mitä se tällä hetkellä on. Se on ollut kovan duunin takana, niin kuin kaikilla muillakin. Ja mä uskon, että tietyllä tavalla, tai oikein mä toivon, että se on juuri päinvastainen se niin ajattelutapa, että tämä pystyy myös kannustamaan muita tekemään niitä siistejä pelejä ja uskaltamaan ottaa niitä askeleita maailmankartalle. Siellä se John ryllistää. Jännittäviä käänteitä. Tästä se seikkailu vasta alkaakin sitten. Kyllä jokaisessa firmassa, missä mä oon ollut mukana, niin ollut perustamassa, niin aina tavoitteet on ollut siellä ihan tapissa. Kunnianhimolla ollaan menty. Ei siinä ole mitään kompromisseja hirveästi lähdetty tekemään, varsinkaan silloin alkuvaiheessa. Että tietysti tässä elämä on opettanut tiettyjä läksyjä sitten, minkä kautta on tullut tietynlaista realismia toimintaan lisää. Kaikki vaikuttaa kaikkeen, eli riippuu aika pitkälti siitä, miten hyvin Rosard kaupallisesti menestyy nyt tässä ensimmäisessä ilmenemismuodossaan. Ja sen pohjalta sitten tietysti katsotaan jatko. Niin kuin sanonta kuuluu pelialalle, niin sun pelifirmassa on just niin hyvä kuin sen edellinen valmiiksi tullut peli.
Joo, mä oon yrittäjä tosiaan, ja jos tulee joku vastoinkäyminen, niin mulla menee sekunneista parin päivään, kun mä pomppaan takas. Vähän riippuu mitä on tapahtunut.